No niin, jatkaamassa taas Final Fantasy 8. Tosiaan, koska nyt vaihdetaan CD, tai tulee se kolmas CD nyt, niin aloitan tästä alusta taas kerran. Elikkä. Sitten on taas ihan hirveen pitkä aika, kun viimeksi jatkanut tätä peliä. No joo, ei itse asiassa. Mulle tuli hirveen hinku jatkaa tätä peliä jo seuraavana päivänä. Ja nyt kun alkoi vituttamaan tuo Devil May Cry 3, niin miksi ei? Jatketaan tätä. Is it over? What happened? Rinoa. What happened to Rinoa? Hoho. Siinä se on tajuttomana. Bling, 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 bling. Squall, can you hear me? Head to Edea's house at once. The sorceress Edea Matron is back at the orphanage. Sille ei pysty tekemään mitään. Tätkö me? Tossa on tuo joku ikkuna tuossa vasemmalla, niin ja tuossakin, tuollakin näyttää oleva ikkuna tuolla vasemmalla, niin eikö tarkoita sitä, että tuonnekin pitäisi päästä? No, me ei sitten. Mutta joo, ei ole ohi. Tosin kun Squall miettii, että onko tämä ohi. Eikä me muuten tätä enää tälleen pelattas. Dirt Floor. Oto muuten, että tän on sinänsä hyvä juttu, mutta useimmiten jossakin noissa peleissä, kun mennään jonnekin, niin näytetään toi välipysäkki tuossa. Eli nyt tossa, kun mennään käymään tuolla tässä tuossa mentiin tota kakkosfloorin lävitte, niin siitä kolmoselle, niin tää ei näytty sitä kakkosflooria ollenkaan. No eihän tää oo aikaisemminkaan näyttynyt, mutta hyvä juttu, ettei näytä. Sinä se on vaan miettimä. Mut joo, mitä kuisit sillä asiaa? Matron is back at the house, Anio. Yes, Roger. Tää on nämä näin mukaan. En mä yksin alkaa levuttamaan. Näyttävästi ollaan edelleen tässä kohtaa, mihin jäätiin. Ja pistetään save tähän. Ja tuonne. Nää odottaakin tässä näin. I feel uncomfortable seeing her. I'll go after you, Squall. Okei, okei. Läsi liitä. Onko täällä mitään? Ei. Tuttu paikka. Vähän huonommassa kunnossa. Sidin pää näkyy siinä. Näin siinä on tommonen lehti. Many thanks for your hard work. Hahaha. Are you angry with me? Haha. I don't blame you. All I do is talk big, but I in times of trouble I run away. Run. I was in no win situation. Your defeat would be the end of you. Your victory would mean losing my wife. Niin, kumman tossa nyt sitten valittis. I just couldn't bear to face either outcome. I don't care about
myself, but please forgive Ida. Joo. Idea, haketaan se. My children, please forgive me, give me. I raised you as my own, yet still I... We feel the same way. We fought you too, knowing you were our matron. Matron, you are seed. You cannot back out of a battle, I know. You were magnificent. However, it is not over yet. Yep. At any time, I may... Suos tälle. Please, listen to what Edea has to say. Who knows when she may be possessed again. Possessed? Possessed? I have been possessed all this time. I was at the mercy of Sorceress Ultimacia. Tätkö ne? Eiks Ultimacia... Ultimacia, kun Sorceressia pitäis olla vaan yks kerralla. Ultimacia is a sorceress from the future. A sorceress many generations ahead of our time. Tulevaisuudesta. Ultimacia's objective is to find Elon. She is after Elon's mysterious power. I knew Elon very well. Ultimacia is a very fearful sorceress. Her heart is filled with anger and hate. There was no way I was going to let Ultimacia get a hold of Elon. The only thing I could do was surrender my soul to Ultimacia and lose control of my mind. That was the only way I could save Elon. And the end result, well, you know all now. You all know. The sources that appeared in Galbadia was in fact Ultimacia, inside my shell. Okei. Okay. Et vaan kusettas. Oot vieläkin vaan sorceressia. Et vaan vitti myöntää sitä, koska me piessäs vaan uudestaan. Sillä jotain taka-ajatuksia. Please listen to blah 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 blah. Ultimacia has yet to achieve her goal. I believe she may use my body again to carry out her plans. I plan to make a stand this time, but if that does not work, I may have to face you in battle once again. Ask for your support, young seeds. Tala, vittu taas semmonen pitun banaanin kärpäinen. Kuinka sulla tota vastaan korotella? I see you no lose unfamiliar to this region. Let us play a game with balanced rules and ours. Oh, I see. Really? No, thank you. No tässä kohtaa mä arvitaan yleensä homman tältä tuon Seferin kortin. Ja voi vittu, mä voin kertoa, että siinä on ollut kyllä työtä saada se Seferi. Hän kappas. Tuli ihan toisella yrittämällä. Yes, please. Random save plus. Okei, play. Eva. Ja ne vittu randomi, perkele. Nyt voitte varmaan arvata, mikä kortti tolta löytyy. Voitte ehkä arvata. Eli nyt pitäis tulla save. Ei tullu. Oikeesti. Sillä nyt on se kortti, missä edes käytössä. Just niin. Nyt, ai vittu. Eihän se olikin. Se nyt pätee vain, jos on niinku molemmilla puolella. Vittu, kun mä oon noihin tuomusi. No, josko pelastas... No en oo varma. No. No just joo.
You lose. Ja sinne menee Odinin kortti. Vielä kerran. Jep. Tuo kortti. Edian kortti itellä. Mä sen aina miettinyt, että kaikki aloittaa niinku omalla kortilla. Että kaikilla aina se oma kortti alkun mukana. Mutta sitten ne menee ja häviää sen. Esimerkiksi Safer, joku hävisi Sidille sen omansa korttinsa. Tästä se on joskus hävinnyt sen jollekin ja se on päätynyt Sidille. Tai vaikka Quissin kortti, se on joskus hävinnyt tännille sen luokkalaisille. Ja sitten vaikka nää GF:t. Näitä on joku aina taistelunut vastaan, aina joskus jossain. Kuten mä taistelin Ifrittiä vastaan ja sain sen kortin. Se, joka on voittanut joskus silloin Quetzalcoatlen, niin sai sen kortin samalla. Mutta sitten myös menetti sen Quetzalcoatlen tai antoi sen pois. Kun myös sitten menetti sen korttinsa. Tai kuka tietää, saattohan se olla, että se, jolla oli tää Quetzalcoatlen kortti, niin oli saanut tässä. Niin siis. Silloin joskus. Siis se on voittanut sen Quetzalcoatlen. Mutta mä tän kortin voitin. Nyt mietitään sitten, mitä tehdään. Mistä vaikka tuo? Kappas, 3 point. Että kun voimakka kortolla. Tää on tuo. Otetaan tuo. Kappas. No sitä saatiin nyt tuo edellä, mutta yritän saada vielä se Odinin kortti pois. Tapasas tuo. Jos mä nyt häviän tai sillä ei oo sitä Odinin korttia, niin mä otan kyllä saveista. Katsotaas. Pistetaas. Tämä. No niin, on sillä tuo. Mahtavaa. No voi vittu. Joo. Jatketaan sitten. Kohta, kun mä saan nää. Tai siis aloitan tän alusta. Mutta sille, että mä vedän näin korttaplot ihan off-kamina, niin tähän näette jo, kun mä saan sille se idean kortin. Eli kohta takas. No niin. Ei vittu. Varmaan 5 tasapeliä pelasin tässä. Joo. Idean kortti. Noin. Ja sitten tossa hetkeä sitten vaihdettua. Oho. Ei tuokaan. Ability. Vaihan kaikki mun mahdolliset paskat kortit itemeihin. Näitä en pysty ja näitä en mene vielä vaihtamaan. Joo. Jatketaan tolle puhumista. Have you all heard of Sorceress Adele before? She was the ruler of Eshtar during the Sorceress War. No one knows of her whereabouts. That's what I learned. The Calvarians must have thought I was the sorceress who received Sorceress Adele's powers. However, that is not the case.